Jäät on melkein lähtenyt. Toi meni nyt ihan puihin. Mä ajattelin tänään teille kertoa yhdestä heräteostoksesta, jonka mä tein tässä oikeastaan viime kesällä. Mä en tiedä, jos teitä kaikki oikein pahemmin kiinnostaa, mutta mä ajattelin nyt kuitenkin tehdä tästä videon. Moikka. Kuten ehkä huomasitte, niin mä hankin tässä uuden linssin. Vihdoinkin. Mä voin näyttää teille miltä näytti, jos mä yritin kuvaa itteeni tuolla viime linssillä. Tulee niinku vähän liian lähelle. Elmeri jätä. Jäähyllä. Mut joo, mä voin siis nyt kuvata kameralla näin päin. Ja sitten autokauppareissut näkyy paremmin kameralla nyt, kun ei tarvi seistä niin pirun kaukana autoista ja muusta. Mut mä oon ollut siis nyt viime aikana todella paljon tää meidän kesämökillä. Ja siksi on ollut vähän vaikea tehdä noita videoita. Mut aina välillä tulee kyllä kuvattua, kun mä oon jossain Turussa tai Helsingissä. Esim. Kun tossa introssa näitte. Yksi iso syy, miksi mä en oo voinut oikein tehdä noita videoita, on se, että mulla on ollut toi mun editointitietokone Helsingissä ja mä oon pyörinyt täällä mökillä ja Turussa niin paljon. Mut nyt mä oon tuonut ton koko hemmetin pönttökoneen tänne mökille, niin mä pystyn editoimaan täälläkin. Ja pitäis nyt paremmin saada tehtyä videoita. Mut sit ainut ongelma on vaan se, että mun pitää keksiä jotain kuvaa teille täällä mökillä. Mut laittakaa kommentteihin, jos teillä on jotain videoideoita, mitä täällä voisi tehdä. Kyllähän mä pääsen täältäkin liikkumaan. Mä voisin muuten näyttää teille nopeasti ton mun setupin, kun mulla on täällä meidän mökillä vieras majassa. Emilin muotivinkit. Täällä on mun toimisto. Kaikki kamera, hommat ja trademarkki. Ja itse työpiste. Joo, tässä on siis mun vanha linssi. Sigman 18-35mm, missä on vielä tommonen speed booster tossa päässä. Tää siis linssi itsessään painaa enemmän kuin koko tää setuppi tällä hetkellä. Tuossa on vaaka, joka menee 1 kiloa, katsotaan. Jahas. No niin, mennäänpä itse videon pointtiin. Eli mä aion kertoa teille nyt enemmän tosta mun heräteostoksesta, jonka mä oon tehnyt. Joka varmaan tosta videon otsikosta jo näkyy, että on purjevene. Nyt on arkipäivä taas. Niin mä voin oikeastaan mennä sinne hallille venettä katsomaan ja kertoa sit siellä teille enemmän itse veneestä. Me ollaan kaveriporukan kanssa täällä meidän mökillä nyt, niin mä oon katsoa, jos joku tulee messiin sinne hallille. Morouko. Moi. Ja. Täällä on taas syöty. Kiva tie. Nyt epätasasta. Siinä se on. Näyttää vähän isommalta maissa. Botski on siis Albin Expressi vuodelta 78. Tää on 7,77 metriä pitkä, eli jaloissa sen 25,5. Jalkaa 2,5 metriä leveyttä löytyy ja syväys on 1,4 metriä. On pikku näppärä reissu ja kisa. Skiglari. Voisin mennä hakea tikkaa, niin mä pääsen tonne ylös. Joo, hyvin pysyy. Thanks. Tässä on vähän moottoriremppa meneillään. Tää on vähän likasta. Terve. Likainen. Joo, vähän likainen.
Mut joo, siis tässä on perämoottori 5-heppanen Mercury, mutta täältä sisältä löytyy 8-heppanen Volvon Penta, jota yritetään tässä saada talven aikana kondikseen. Sisätilat ei näytä mitenkään niin hyvältä nyt, kun kaikki kamat on tuolla varastossa, mutta tänne mahtuu siis yksi nukkumaan tohon, yksi tohon, sit kaksi tai oikeastaan kolme tonne keulahyttiin. Sit tossa on veski. Veski löytyy. Ja sit tosta kun slaidaa ulos tulee keittiö, missä on kaasuhella. Sit täällä on tämmösiä hyllyjä tai taskuja myös. Sit kesällä ja sähköt on nyt vähän tossa esillä. Tuoltakin löytyy vähän tilaa ja laitettiin tossa viime syksyllä upouus karttaplotteri ja vähän muuta pientä kivaa. Mut tossa on nyt tommonen aika nopea läpikäynti tästä veneestä. Se ei nyt näytä mitenkään todella edustavalta ja hienolta nyt täällä talvisäilytyksessä, mutta kyllä mä tästä voin parempaakin videota tehdä, jos teitä kiinnostaa siellä. Laittakaa kommentti, jos kiinnostaa botskihommat ollenkaan tai purjehdushommat. Pitäis varata aika koronarokotukseen. Mut jo semmonen paatti tuli ostettua tossa viime kesällä. Semmonen koronaheräteostos. Mut on ollut kyllä kiva olla vesillä, kun on ollut muuten kaikki mestat suljettu ja pystyy olemaan ihmisistä erossa. No tossa oli siis lyhyt esittely tosta mun veneestä. Ja kattokahan ihmees, jos teitä kiinnostaa veneilymatsku, kun tohon on kyllä tulos oikeastaan vähän uutta. Ja voisi sanoa, että toi vene on oikeastaan projekti nyt keväällä. Ja tilaa laittaa tähän loppuun vielä tämmösen kesäfiilistelypätkän, mitä on tullut jotain pientä kuvattua tossa kesän aikana.